Valmennustalo Virta on oululainen 2 kokeneen valmentajan yritys. Eli me tarjotaan henkilöstövalmennusta ja Valmennustalo Virta ollaan todellakin me 2. Ja me uskotaan siihen, että vuorovaikutuksella ja sen toimivuudella on tekemistä sen tuloksen kanssa. Meidän slogan onkin virtaa vuorovaikutukseen, virtaa tulokseen. Ja vuorovaikutustaidot on ihan avainasemassa siinä, että miten ihmiset myöskin voivat siellä työssään. Oikeastaan vain hyvinvoiva henkilöstö pystyy tekemään huipputuloksia. No me ollaan luotettava kumppani ihan jo sellaisessa tilanteessa, kun kaikki on hyvin, kun halutaan kehittää hyvästä työyhteisöstä vielä parempi. Valmennuksiahan kannattaa järjestää myöskin silloin, kun halutaan tarjota tukea ja edistää sitä työhyvinvointia ja osaamista. Ja mikä tahansa julkinen, yksityinen, pieni, suuri, kansainvälinen, suomalainen yritys voi ostaa meidän palveluita, koska vuorovaikutustaitoja tarvitaan ihan kaikkialla. Me tullaan pitämään valmennuksia ihan paikan päälle, vaikkapa teidän omiin tiloihinne, mutta tänä päivänä myöskin usein järjestetään etänä. Se on kustannustehokasta ja etenkin sellaisille työyhteisöille, jotka ei yhtä aikaa pääse valmennukseen, niin nämä etävalmennukset ja webinaaritallenteet on oiva vaihtoehto. Tässä työssä itse saa hirveän paljon voimia siitä, että pääsee kohtaamaan ihmisiä ja keskustelemaan niistä tärkeistä asioista. Eli vuorovaikutustaidot, sisäinen yhteistyö on asia, josta todellakin syntyy paljon keskustelua ja ne on hirmu antoisia tilanteita myös valmentajalle. Kyllä semmoinen ihan työelämän laadun parantaminen on tärkeää työtä ja itse koen, että sitä tässä juuri tehdään. Sitä, että ihmisillä olisi entistä parempi olla siellä työpaikoilla, koska se työhyvinvointi on aika iso kysymys ja se jaksaminen tänä päivänä. Ja siinä auttamistyössä mukana oleminen, niin mä ajattelen, että se on semmoista työtä, millä on merkitystä ja mitä mä haluan tehdä ja minkä puolesta mä voin ihan aidosti seistä.